Deku, Deku, you can call me Deku. Green hair, green eyes, I'm just a little cinnamon roll. Vittu. Mä oikeesti. Ei saatana. Mun piti olla almais, mun piti olla paras. Hei, tää on nyt ihan vitun paskaa. Come on. Tää ei oo reilua. Mun piti olla Almight. Kaikille siis, jotka ei tiedä, Almight on mun vaimo. Joo. Almight on mun vaimo. Jonka takia mä tässä nyt... Mä en hyväksy tällaista käytöstä, että mun ei anneta olla Almight. Mut mä vaan haluan, että kaikki nyt tietää, että Almight on mun vaimo. Se on mun baby girl. Okei? Kukaan ei saa varastaa sitä muuta. Okei? Okei. No, kai me ollaan nyt Izuku Midoriya. Izuku Midoriya. Deku. Ja. Nyt katsotaan. Okei, täällä on Dabia vähän. Todoroki. Vähäsen. Vähän Momo. Ida. Okei. Mä tosiaan en oo ihan varma, että mitkä hahmot tässä pelissä on parhaimpia. Joten joo, en tiedä mitkä tässä pelissä on parhaimpia pelata. Ite mä ainakin. Aha, no tonne meni aika paljon. Niin mä tykkään ite ainakin pelata mun vaimolla, elikkäs Almightilla. Mä pelaan tätä siis vaan yhden kunnon pelin aiemmin. Joten en oo hyvä tässä, en oo paras todellakaan. Mä sain. Okei. Vittu. Ei, nyt saatana. Ai. Mitä vittu? Oh my god. Mä en oo ok. Anteeksi, jos mä tein tossa ihan kovaa ääntä. Mä pelästyin. Honest God, mä pelästyin tosi pahasti. Mä en halua kuolla tälle ihan heti. Mä aloitin videon literal äsken. Joo. Level up. Fuck you, shut your goofy ass up, bitch. Okei. Mun tiimikaverit ne hylkää, mut ei vaan mä taisin ehkä hylätä ne, mutta tää ei oo nyt yhtään kivaa. Niin. No, mites vittua me tehdään tässä? Come on nyt. Skarppaa nyt vähän vittu. Joo. Okei. Jokai. No niin, mitä sieltä tulee? Almight avas. Okei. No niin, Iida, tuu tänne vittu toi Sony alkaa. Anteeksi, mä oon ollut liian hiljaa tässä.
saa, mä oon ikimanen. Pane taas jotenkin. Mä toivon, että te ymmärsitte mun referenssit tossa. Panettaa vitusti. Mä haluun sua. Mä oon niin kiimanen. Saanko mä jyystää sua niin lujaa? Saanko mä suudella sua? Saanko mä hieroa sua? Saanko mä raapia sua? Saanko mä tuottaa mielihyvää? Ihanaa. Oh my fucking god. Mä vitun paska. Oh my god. Oh my god. Kuinka paska voi olla ihminen? Save are you showing in 30 seconds. Siis oikeesti mä nyt helvetti. Ai saa. Nyt mä cheeraan, sä pystyt siihen. You can do it. You got this. Oh. Eiks tää anna mun kirjoittaa? You got this. You got this. You got this. Okay. Oh. Vittu, mitä vittua? Ei, mitä saatanaa? Paska helvetin paska vittu. Vittu perse. Et oo vittu tosissaan. Mä oikeesti tapan sut. Mä oikeesti vittu. GG. Paskapeli. Oikeesti mä... Level up. Oikeesti mitä vittua? Oh. No. Oh my god. Kuulukaan toi mikki. Täällä pomaatiota. I don't know. Mä oikeesti... Oh. Tämä ei ole mukavaa yhtään todellakaan. Sori, nyt mä vaan katon täällä uhkapelaamista. Joo, mä... Joo. Tässä nyt mä esittelen teille customize character. Tässä on All Might. Tää on enemmän baby girl, okei. Tässä on All Might. All Might on tosi söpö.